Aha, torstakki ilta. Poikkeuksellisesti kylvettiin tänne. Tiistaina kylvettiin ja nyt tänne pistin lämpimään saunan tuota. Miksi se tuommoinen kaksiosainen nyt? Tuo tarkennus. Mikä se tuommoinen? Minun turppaan tarkennut. Turppa. Tuommoista ennen on. Ne kaksiosainen kehä on tuossa. Mikä tehdään se mei? Joo, niin tosiaankin niin tota. Onpa outo. Tuo kameran jokki, mikä asetus siinä on nyt mennä pian. Taas selee. No, olokaa mikä on. Torstakki ilta nyt poikkeuksellisesti kylvettä minä tota. Tuommoista siideriä. Candy Apple Cider Sherwoodin metsässä tehtyä. Maistetaan. Koilis paperi on tossa koilis paperia. Siinähän tuoman. Tänne on siinä mielessäkin poikkeusilta, kun kylvettään torstai-ilta on kylvettä. Mutta lisäksi niin tuota popcornia en tiedä tänä iltana. Näitä on sitä hyvää kinkkulihoa toin tuolta Varkauden Prismasta. Niin sitä ahoin tuossa myöhemmin tuo syönti vielä. Tuota, kun tulin tuolta, niin ahoin sitä. En nyt en jaksa popcornia. Tästä kinkkulihoa vähän iltaisella ottaa vielä, jos banaanin työntää kulukkukorvas. Mikä yritystalo avaaja se? Kaavin yritystalo. Kaavin kukka ja puutarhapa, katjan kaakku ja paaka, lounaskahvilla pankin kuulu. Lounas Pohjolan tilivoima, Sennan piähuoltamo, Tietotekniikka Haa. Onko tämä tuossa Kaavintie kuin yritystalo? Pankin kuulma. Missähän kohti tämä on? No, loukkopas missäpä. Kaavintie 5. Eikö se on pankin kulma, onko se siellä missä OP on? Tuo, no, loukkopas missäpä. Paska tullu ajelemaan jalanko. Liikuntatunnista putus. Eipä nyt mitään. No kyllä sitä ala-asteella juoksi, mutta yläasteella ne liikuntatunnit ei mitään. Perkele, mene sinä nyt helvettiin. Se ärtyy ajamaan silloin, kun on jalakoin kanssa. Se ärtyy silloin pilikalla ajeen.
Tuusnimikontori puolustaa tiukasti omaa vuodeosastoa ja terveysasemaa. Toivottavasti säilys. Siellä se on äkki kuultuna tuonne sairaalaan. Ja tuo kuoltuu eno sinne ja ukki on kuollut ja mummo on kuollut äidin puolelta. Ja niin se on. Vuodeosahan tiiä mitenkin käy tuon terveyskeskuksen ja vuodeosan. Kyllähän se olisi. Siellä ollaan niin etäällä kaikesta, että kyllähän se saisi olla. Semmosta se on tiellä tämä. 5-vuotis synty, mikäs kyläkauppa tämä on? Tori tapaa. Pienen traktorin puolitettuna muurun veivillä taittaa tuo. Niin on. Niin, niinhän se nyt on. Kuoville yläkoulua. No, kuovilaisia on Tuusniemellä käynyt, tiedä. On se semmoista. Taulujen tariin. Joo, nyt kun hätinkin kurssilla on. On se semmoinen. Aikojen tannukko kertoo vanhemmasta jopa tuomatit kurve. Mutta semmoista se on. Työllisyysalueen jaosto piässä. Onko kumminkin mainoksia on tie? Me ei puhuta. Poikkeusilta, poikkeusilta. Pellolla sattaa lunta. Ei lopu paska muailimasta. Niinhän se taisi ollakin, että huomiselle päivälle, tälle yölle ja huomiselle päivälle, niin römpsykeliä tuli.
Mutta en jaksa popcornia kyllä tehdä, nyt pitää se sanoa. Se on nyt sanottava. Otto sitä kinkkulihtoa vaikka vähän. Yllättynyt. Pyykit narulla ja... Ihan ok siideriä. Mä otin pari kolme erilaista näitä makuja. Mä näen, että maistelen iltaisen. Näin tota... saunajuomana ottaa yhden aina, karjan kyntti. Kaisa Korhonen kuoli. Lapissa on poutasiitto. Huita senko. Venäläinen tota huippuluokan judoka oli tuo karateka huitasenko. Joo, puutta löpi kello. Suomen talossa ei tänä vuonna kasva. No se toki kun jatkuvaa kasvua, niin kun yritys jatkuvasti pitäisi kasvaa. Charging duck. Tuommoinen charging duck. Tuossa on muuten joku väitti, että ei ole tekoälyä, mutta siinä tietynlainen tekoäly on tuossa robotissa jo. Se tuota... hyvin on älykäs on tuota... tässäkin talossa jotta älyä on tässä hommassa. Tuo on kumma tuo, että tekoälyä keksi tämä... kamera tuohon. Että mikähän toiminto tuo on? Tuota ei jo ennen ole. Nyt se lähti pois. Cancel it, lock on off. Nyt se lähti pois. Taatin, nyt se lähti pois. Lock on AF. Se on tuo autofokus. En tiedä, onko minun turpa, näyttääkö minun turpa selvältä. Jos se ei näytä, niin se ei tuo autovokuus osana vokuusoja sitten minuun. Mutta ei se suuta suutmenetys ei ole se, jos minun turva ei näy selvästi. Katsotaan. Joo, mutta ei kun illätsy vaan, vaan torstakin illätsy. Huomenna se on perjantakia on tätä. Viikonloppu. Palatkaa on, kosketelkaa toisia. Kuten pappa sanoi joskus. Joo.